Perille kun saavuttiin, kukat kukkit tuoksui niin. Meri vaahtosi kuin olut kuohuaa. Voi jos sulle voisin antaa kaikkein kauneimman, tämän maailmani pallon valtaan. On ihana nähdä se, kun ihminen ylittää sen kynnyksen ja uskaltaa laulaa. Oli syy sit mikä tahansa, ilo tai suru. Sä olet mulle unelmaa, mutta maailman. Ei minusta ole kyllä karaoke-laulajaksi sen puoli. No ei vaan. Sähän joskus laulat sanoit, että kaikki taputti sulle. Siis mulla oli niin vaikea olla, kun sä lauloit mun sydämeni tänne ja musta tuntui, että mä ruppeen märisemään kuin mikäkin. Mulla on Parkinsonin tauti. Tää karaoke on varmaan osittain mun itseni uudestaan löytämistä. Tämä on mun elämäni. Tulee kato ensimmäinen nainen. Ja tuo pannaan, siinä on matka, ikä 61-vuotias. Ajattele mikä säpinä täällä käy. Täällä onko hiirenpyynti? No miksei mulle tälpä? Hei, hän syntynyt on vauhtikallossaan. Hei, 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 ja pensaan suonissaan. Neulan silmä vasempaan ja sataa oikeaan. Loiva vasen antaa mennä. Mä sanoin, että Suomea ei ole ikinä kohdannut mikään niin hyvä asia kuin karaoke.